nettilennyt yhtäkkiä tuli. Chamberi on roteetannut. Multiple enemies B. Enemy spotted B. One enemy remaining. Tää vitun... Phoenixi vaan kurkkailee tää silleen, että respektaa se asetta. Niinku se nostaa tämmösen pyssyn tähän naamaan eteen, niin sen enää mitään sen takana. Do your thing, Jet. Yeah. Niillä ei itse asiassa ole flashia mun juureen. Sake tuo kaukana. Lähitaistelu toimi vitu hyvin. What the fuck? Mä tapoin varmaan kaikki alle 3 metriä. Niinku läheisyydessä. Pitäisikö ostaa sieli? Mä ostan sieli, kun lähden ulttaa. Mille ei oo kellään oppirahaa, kukaan ei pysty tappaa myös paitsi vandalia. Aika monella muulla on siellä. Nyt joo. Niin mä pääsin vähän lähemmäs. Ne vallasten, voi vitun looserit. You'd be proud. This isn't a fight. Yeah, stealing lunch money. Tarviiks joku aseen tai jotain? Onks se keko vandali? Miks te vandali? No voi vittu mun mielestä. Mä oon myydettä. Joo, myy yes. Siellä on. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Puukotan kaikkia pyllykkään. Mä ei enää sulje tätä. No sulje tätä. Heitikö se torbi? Vai heitikö ne torbi? Reloadi heitti sen. No saatte. One enemy remaining. Puolellaan mennä. Muakin vähän pelottaa mennä täältä mitenkään. Reloading! Mä leikkasin.
Breachin poni hänne. Kattokaa, sain tämmösen pyssyn. Onko sä tosissas? Attackers win. Ne luovutti neljä kierroksen jälkeen. Niin, miten toi olis mahdollista? Onko se muuttanut tuota juttua? What the heck? Tää peli vaan päätti, että nää oli jo paskaa.